tarpeeksi tehnyt, ja siellä hän rakentaa. Siis me on tämän vuoden mestari. Mutta ottaen niin huomioon, että niillä on nyt kyllä paljon parempia. Ota huomioon, meillä on kaksi champeria. No niin! No nyt puhut asiaa. Älä pistä vielä. En niin näytä, mihin me laitetaan. Pitää katsoa vähän sen niiden korkeus. Okei. Okay. Mennään suurin piirtein samaan aikaan. Suurin piirtein samaan aikaan. Ja ne on molemmat tuolla sisällä. En edes nähnyt minua vielä. Ottakaa siitä, vittu. Hei, Rocket Raidi. Tuu, tuu, tuu. Heppä. Ja plossia. No, kai se meni ihan hyvin sitten.